Terve, se on Juso täällä taas ja tänään me ladataan viruksia. Tää saattaa olla mun niin kuin 4. virusvideo putkeen, mut valittaako kukaan? Ainoat kommentit mitä mä näen on Juso lataa lisää viruksia, niin nyt me sit vielä ainakin yhden kerran ladataan niitä viruksia. Meitsi pisti ton Windows Defenderin pois päältä, niin katsotaan onko se oikeesti vielä pois päältä vai onko se käynnistänyt itsensä uudestaan. Onhan ne päällä, niinku huomaatte, ne menee vittu automaattisesti päälle. Ei helvetti. Haloo? No nyt on ainakin todistettu se, että vaikka mä pistäisin noi virusturvat pois, niin jos mä käynnistän Windowsin uudestaan, se pistää ne takaisin päälle. Ja niin mä unohdin sanoa, älkää ladatko viruksia, vitun kallut. Ei kantsi lataa viruksia teidän omalle koneelle, tiettäks? Ei kantsi mennä näille nettisivuille ja lataa haittaohjelmia. Totta kai, ensimmäisenä meidän pitää ladata Bonsibody, niinku se on vaan loogista. Se yksi video sai vitusti enemmän näyttökertoja kuin ne muut, ja mä luulen, että ne oli nää kissan korvat. Kaikkien on pakko tykkää, jos tässä on kissan korvat. Padap! Ja monkey! Hello! Hello, monkey! What is your name? Nimeni on... Musta mies! Nice to meet you! Sit se on, hei, anna sun sosiaaliturvatunnus. Tunnodetaan tää, lähdetään taas keskittymään olennaiseen. Lähdetään keskittymään olennaiseen. Toi apina kaatui äskö. Apina meinas kaatua äskö. Vittu lagas ihan helvetisti. Hän rupee syömään banaania siellä. Nam nam saatana. Kyllä maistuu vittu. Nyt se taas kaatu hetkeks. Kukie klikkerhäk. Joo. Mitä hän? Mitä vittuu? Saanko mä mun tietokoneen nyt takasi? Noni, kiitos. Tän videon on sponsoroinut jusunbaalsit.com. Käykää ostamassa meikäläisen näitä tarroja. Jotkut valittaa, että 3 € tarrasta ja 2,50 postituksista, toi on aivan liian kaavis toi tarra. Mutta mulla on 12 € tarra CS, ja tää tarra, mä en pysty edes liimaan sitä mihinkään. Tää on pelkästään virtuaalinen, ja tän tarran hinnalla sä saisit 3 tarraa plus postitukset mun kaupasta. Ja mun tarrat on glitterisiä, ja toi on vaan tommonen vähän kimaltava, tieks. Puhumattakaan mitä joku Titanholo maksaa, ja sekään ei oo edes oikee tarra. Kiitos kaikille, jotka on tilannut niitä tarroja, tosiaan niitä on yllättävän hyvin mennyt. Kannattaa tilaa omanne ennen kuin ne loppuu, jos ne loppuu. En minä tiedä. Vittu lataa nopeemmin. Desktop boom. Juu, ihan hyvin se tietokone vielä toimii. Ei täs midi. Joo, ihan hyvin se toimii. Ei! Bonsibody on completely unaffected. Bonsibodya ei vaan vittu kiinnosta. Kattelee siellä kelloa, että milloin tää vitu video loppuu. Okei. Mitä vittua? Kato tätä. Uusia Sanna Marineita. Mitä helvettiä? Pitäisikö mun ehkä tehdä tälle jotain? Tää alkaa olemaan nyt niinku siinä partaalla, että tää ei voi enää niinku oikeesti käyttää. Pystyinkö mä sammuttaan tää? Kyllä. Windows Vista pistetään tulemaan. Ei successful. Mitä? Let's fucking go Windows Vista! Are you stupid? Yes. Let's go boys! Mit
mikä vitu Windows Vista tää nyt on olevinaa. Jos me nyt heitetään täältä tälleen radikaalisti, näin. Sitten me käynnistetään toi kone, niin mitä se sitten sanoo. Aha. Se on ok. Mitään peruuttamatonta ei tapahtunut. No niin, pienen ruokatauon jälkeen me jatketaan. Täällä olisi lisää Red Bullia. Sieltä hän saapuu. Ai musta mies. I love starting my day off with you. You can talk to me and give me voice commands when I'm listening to you. You can make me listen to you by pressing the scroll lock key. Scroll lock key. You know, ei tuolla. No niin, mä löysin se. Tyhmä apina. Tyhmä apina. Bonzi is not listening. Bonzi is not listening. Joo, no ei sitten vittu, ei oo pakko. You are now an official Bonzi Buddy Gold member. Yo, Bonzi Buddy Gold member. Mitä tää tarkoittaa? Install all of my very cool add-ons and enhancements. Hei, voit ladata viruksia. Man, shut up. Sinne vittu roskikseen, saatana. Vittuako se naureskelee? Mä lataan noit nyt muutaman. Ja sit mä avaan ne kaikki yhtä aikaa. Okei, mä vähän kusetin teitä. Mä haluun eka nähdä, mitä Butterfly on desktop tekee. Se kuulostaa sen verran lupaavalta. Mitä veikkaatte, saadaanko me helvetin paska PNG-perhosesta meidän työpöydälle? Me saatiin 2! Rirules, only freeware, no viruses, malware and toolbars, just for fun. Mä luotan suhun täysin nettisivu, mihin tuli Superman pariksi millisekunniksi. Tää rupes, tää meni tosta. Joo, nyt se tekee jotain. Nyt se tekee jotain ja paljon. Sanoiko se task manager? Meillä ei ole enää pääsyä task manageriin. Meidän tehtävien hallintaoikeudet on otettu pois. Ei helvetti. Musta tuntuu, että kohta vittu käy huonosti. Ahaa. Mielenkiintoista. Crypt file. Musta tuntuu, että se kryptas kaiken, mitä me ollaan ladattu. Kun joku kysyy, että mitä se sovellus tekee, joka niinku kryptaa sun tiedostot, niin se meinaa tätä. Se on nyt crypt file, ja mä en pysty avaan sitä. Että tää oli aikaisemmin MP4, mutta se ei oo enää. Jos mä... Ei vittu! Mitä se rupes nyt avaamaan? Nyt ei kuule Igor kauheasti kiinnosta. Meillä ei oo alapalkkia enää. Työpöytä is no more. Työpöytä is no more. Your files are encrypted. Joo, no. Näin mä vähän kelasinkin. Tää on vittu, en mä nyt puhu saksaa. Niin, ehdottomasti mun pitää kertoa mun kavereille tästä. How can you jump off a 50-foot ladder without hurting yourself? No kerro. Jump off the bottom run. The software you just executed is considered malware. Yes. Oho, no niin. Nyt mennään pojat. Nyt mennään. No meillä ei ollut task manageria enää. Meillä ei ollut työpöytää enää. Niin mun mielestä tämän voi lopettaa näin. Mitähän se sanoo? Mulla on semmonen tunne, että ei käynnisty enää tää Windowsi. Näin. Computer is no more. Sieltähän nyt katoaa ja sitten meillä on kloonin klooni seuraavalle kerralle. Nyt ollaan taas lataitu viruksia. Tää oli aavistuksen eeppisempi kuin edellinen video. Jos sä haluat, että me tehdään vielä eeppisempi jatko-osa tähän, niin tykkää videosta ja kerro kommenteissa. Ja joo, munkinlaisia videoita on tulossa. Kiinnostaisiko teitä esim. Nähdä video, missä mä ja Santtu testataan erilaisia oluita? No, kuitenkin. Se oli Jussikalle täällä taas. Tilatkaa mun tarroja ja nähdään seuraavassa jaksossa.